Olipa kerran tärkeä henkilö, joka joi viinaa tärkeää päivää edeltävänä iltana. Tunnollisena työntekijänä hän tuli kuitenkin aamulla ajoissa hoitamaan vastuullista tehtäväänsä. Tänään hänen oli vietävä tärkeä lähetys tärkeälle asiakkaalle. Henkilömme tiesi kyllä, että krapula alentaa suorituskykyä, mutta hän päätti olla tavallistakin varovaisempi. Vaikka krapula hiukan vaivasikin, niin matka sujui kuitenkin mukavasti. Ja pian oltiinkin jo perillä. Miehemme ehti jo huokaista helpotuksesta, mutta silloin, juuri silloin hän teki pienen arviointivirheen, vain aivan pienen virheen, sellaisen, minkä krapula niin helposti aiheuttaa. Ja sinä päivänä hän päätti, ettei koskaan enää juo viinaa. Ainakaan silloin, kun on tärkeitä tehtäviä hoidettavana.